hirveä määrä rahaa. Okei. Mennäänkö taas BT-42 neuvosta. Neuvosta. Yritin saada tätä nadea, mutta en saanut. Siinä on molemmat siinä vielä. Toisella oli rynkky. Ja mä yritin saada sit jutun päältä sen nadeen, tai sit boksautettuun ne ja tehtyä semmosen kunnon. Fight your way out of this, or capture the objective. Voi. Tää hieno voitto. No. Joo. Se toinen on vielä siellä talossa kai. Päästä se pois sieltä. Tuosta ampuu, okei. Okay. Ai vittu. Tuolla. Tossa menee yksi. Yksi downi. No. Toinen kaveri on tossa. Okei. Okay. Se oli suomalainen. Se kaveri nyt tulee tossa. Tulee tossa. Mä näin itekään, missä mun merkki on tuolla. Tuu lähellä jo. Tossa. Tappo. Tuolla talon takana on kaveri sitten. Se on ton mökin takana se yksi. Hyvä, miss. Tuo ei enää combat scoutin mä. Miss. Kuka ampuu mistä? Asia. Onhan sulla combat scoutin. Mä koitan päästä tästä ylärinteeseen, en pääse. Takaa. Ylhäältä, yläpuolella. Niin alhaalla äijä. Siinä, vasen. Noin, onks täs kauppa jossain? Tuolla, se on siellä. Vahas kaikkaa. Toi siinä. Ei vittu, pystyt olemaan kaasussa. Tos! Downi. Vaikki. Wipe, hyvä. 21, se on siinä alapuolella. Jossain shit tässä. On. Missä ne on nyt? Se on tosta alas. Onko se siis tossa oranssissa? Se ammustelu kuuluu sieltä. Okei, okay. Meessä, joo, meessä sinne, niin mä oon tässä ylärintässä. Mä pistän precisionin kohta, kun lähdään, mihin tää lähtee liikkuu. Sulla on stimmi, niin sä pystyt olemaan tarvittaessa kaasus. Mä en näe ketään täällä. Mä pistän tohon noin, mä jään tänne tuota suojaa. Tää on 21. No, tuleeko se sieltä? We have to get to the safe zone. Pistä se tuohon. Allied precision airstrike incoming. Be aware. Mä en näe missään vihu. Oi, se tulee. Tää on just mun precisioni, se on tossa alapuolella. Täs. Se on crackeis. Kyllä. Mä se ei vittu näkyy. Ei oo. No semmonen. Nyt voidaan päästää tosta.